Katsotaan vähän tuloksia, miten illan aikana on pelattu ja tässä Suomen lohko. Kreikka Liechtenstein 1-1. Pasi, tuleeko Kreikalla olemaan taas uusi valmentaja, kun Suomi on huuleetu? Rive kävelee marraskuussa. Niin taas Kreikka. Rive meni Suomille tuonne saaristoon, niin se näki siellä vanhoja tuttuja, mutta valmentaja. Ja sai pallon linjan taakse ja Teemu oli mukana, niin mehän noustiin jo seisomaan, että se on hattu. Eiks niin? No sä söit sitä pizzapalaa. Mä söin pistachio pakkina. Hernandez, ei osu, ei onnistu. Keke rupee naurattaa täällä Hernandezin vapaa potku. Avata. Saa ilman muut. Ole hyvä. Kiitoksia. Nyt täällä, katso se väri tästä. Tummempi! Paljon tummempi. Selvästi tummempi, joo. Selvästi tummempi. Kato. Joo! Näkee ihan selvästi. Joo. Saanko ottaa itselläni ihan? Ehdottomasti. Tuoksu. Maku. Minun mielestäni maku on. Meidän toivottaa kaikille oikein hyvää juhannusta. Hyvää juhannusta kaikille suomalaisille. Mutta Tero, tämä meni ihan päin prinkkalaa. Miksi me kaksi kökötetään täällä? Onneksi sä hait jutilta sentään nämä matkarat tänne. Nyt sun pitää, hei, vedä nyt Kalliolle, Kukkulalle. Hei, se on hyvä biisi, mutta mä luulen, että mulla on jotain vielä vähän parempaa takataskussa. Okei. Anna mennä. Tämä on nimenomaan sulle. Kiva. Beckenbauer, rummelykke, Beckenbauer ja Hönes. Beckenbauer, rummelykke, Beckenbauer ja Hönes. Effenberg ja Böller, ich liebe München. Effenberg ja Böller.